Eli moi. Varmaan ihmettelette, miksi mä en ole tehnyt pitkään aikaa videoa. Tai ette varmaan ihmettele. Ja sen takia mä nyt teen videon. Ja tää on mun viimeinen video tällä kanavalla. Kun mä aion tehdä uuden kanavan mun digikameralla. Mutta vasta silloin, kun siihen on vaihdettu patterit. Koska nyt kun mä testasin tähän videoon, niin se sitten kuuluu semmonen robotin ääni. Siinä mä tiedän miksi syystä. Samaan kun siinä on patterit lopussa ja näin. Niin se ottaa nyt sanoa heipat ja mä poistan tämän kanavan ja vielä tiedoksi, että mä aion ehkä nyt tehdä. Mun ensimmäinen video siinä saattaa olla niinku ehkä joku ostokset tai mä tiedä. Mulla tuli niin kauheasti kaikki hyviä ideoita. Niin.